Okay, so let's continue to whether magic happens or doesn't. Tämä on pieni makkuuhuoneeni. Täältä löytyy enemmän vaatteita. Eihän sitä voi koskaan olla liikaa niinkö komeroita ja semmoista. Ja ilmeisesti mulla ei ole komeroita tarpeeksi. Niin tässä on niinkö nää hienoimmat niinkö turkikset. Vähän sen niinkö tämmöstä. Ja kultanahkatakki tietysti hapsuineen. Ja vähän tämmöistä paljettiakin kelpaa kyllä. Ja sitten, no siivooja ei ole käynyt täällä tänä päivänä, niin se on niin kuin se on. Mä pyydän anteeksi häneltä, koska hän ei ole käynyt täällä ja hän tietää, että hän ei ole käynyt täällä tänä päivänä, koska hän tulee. Sitten on niinku tämmönen niinku sotkunen kuin Katjuska ja minä, niin tietysti sitä pitää ehtiä niinku rullalaukku, joka on täynnä turkista. Ja leikkiä turkisten kanssa keskellä kesää, vaikka tänä päivänä on tosi lämmintä. Sitten mulla on tämmönen niinku mun istumaryhmä, jossa laukut saavat istua näin hienosti. Niilläkin pitää olla vähän sen niinku stylish. Joo, tämmönen se on. Tässä on aitoa fornasettia. Joo. Tämä oli mun kotini. Minkälainen sun on? Ei ole varmasti yhtä komea kuin mun. Chin.